Marjan kämmekästä. Sitä ei ole nähnyt sitten kun lapsena viimeksi. Marjan kämmekä. Niin, se on meikäläinen orkidea. No tule nyt. No mitä valitat, että et tule? Tartu siihen. No, hittolainen. Tähän nyt saa parempaa mitään kuromaa. Vääntää järkettä. No hyvin. Ei suostukaan. Marjan kämmekä. Niin paljon tutisee kädet tämän mielestä tai jotakin. Mutta kun hyttyset syö. Ai! Nyt on kämmekkä. Väkisin minä sinut otan. No ei tule. Suussakin.